Moikka! Tänään mä ajattelin pohtia sitä, mikä oikeastaan tekee Turusta opiskelijakaupungin. Sitähän oikeastaan sanoo kaikki yliopistokaupungit, että on opiskelijakaupunki, tulkaa tänne. Enkä voi väittää, että tietäisin jokaisesta kaupungista niin paljon, että pystyisin antamaan perusteluja sille, miksi just Turku olisi paras. Mutta mitä ainakin itse olen huomannut, niin täällä on kyllä ehdottomasti asioita, jotka on todella hyvin nimenomaan opiskelijan näkökulmasta. Yliopistoelämä ylipäätään on aika mielenkiintoinen konsepti, koska se on jotenkin niin kokonaisvaltainen asia. Siis siihen kuuluu ihan kaikki. Siis mä käyn syömässä opiskelijaruokalassa, mä asun opiskelija-asuntolassa, siis ylioppilaskylässä mun ympärilläni ei oo keitään muita kuin opiskelijoita. Jos mä tuun kipeäksi, mä menen ylioppilaiden terveydenhoitosäätiölle ja siis kaiken mahdollisen oston opiskelija-alennuksilla. Sitä ei oikeastaan tule ajatelleeksi, kuinka paljon kaikkeen se vaikuttaa. Mutta ymmärrän kyllä täysin sen, että puhutaan yliopistokuplautumisesta. Turussa mahtavaa on ehdottomasti se, että kaikki on tosi lähellä. Sekä keskusta että luonto. Ja oikeastaan bussikortti ei ole mitenkään pakollinen asia. Et pyörällä pääsee oikeastaan mihin tahansa. Ikävähän on se, että tämä kaupunki on täynnä mäkiä, joten siinä tietysti puolensa, mutta kunto kasvaa, joten on hyvä asia sekin. Ja se, että kaikki on lähellä, ei tarkoita pelkästään sitä, että kauppa on lähellä ja yliopisto on lähellä, vaan siis myös kaikki harrastusmahdollisuudet on tosi kivan matkan päässä. Julkiset kuitenkin kulkee sit kans hienosti, että jos sattuu olemaan sen verran huono keli, että ei tykkääkään lähteä yhtään mihinkään, niin pystyy nopeasti nappaamaan bussin. Yksi asia, mikä myös vaikutti mun valintaani siinä, että mä tulin Turkuun, on se, että meri on täällä aika lähellä. Sinänsä hauskaa, koska meri ei oikeasti ole niin lähellä. Jos haluaa nähdä merta, sen luokse täytyy mennä. Mutta kuitenkin sen meri-ilman tuntee ja se on tosi mukavaa. Mun mielestäni Turku on myös tosi kaunis kaupunki ja mulla tulee aina hyvä fiilis, kun mä kuljen esimerkiksi Aurajoen vartta pitkin. Tykkään myös siitä, että täällä on melko halpaa asua, etenkin pääkaupunkiseutuun verratessa, eikä esimerkiksi pakko nostaa opintolainaa. Loppujen lopuksi on vaikeaa antaa mitään muuta kuin tosi subjektiivisia näkemyksiä siitä, miksi joku kaupunki olisi parempi kuin joku toinen. Mut Suomen yliopistotason tuntien mun mielestäni ei ole ihan kauheasti merkitystä sillä, mihin kaupungin lähtee opiskelemaan. Kaikkialta löytää ihan varmasti kavereita, kaikkialla on varmasti hyviä bileitä ja kaikkialla on varmasti kunnollista opetusta. Joka tapauksessa mun mielestäni Turun yliopisto on mahtava paikka ja mä voisin suositella tätä ihan kenelle tahansa. Tulkaa siis.